Hei ja tervetuloa Helsingin Sanomien uutisraporttipodcastiin torstaina 16. päivä. Vähän veti tyhjää, mutta helmikuu taitaa olla meneillään vuonna 2023. Mun nimi on Tuomas Peltomäki, Helsingin Sanomien podcast-tuottaja. Ja kanssani täällä Helsingin Sanomien podcast-studiossa ovat Helsingin Sanomien politiikan työmyyrä numero uno, AKH, eli Anni Keski-Heikkilä. Hei Anni, mitä hyvää kuuluu? Päivää, kuuluu hyvää. Sulla on kiirettä pitänyt. Työmyyräisiä tunnelmia. Oletko juossut lintilän perässä? En ole juossut itse asiassa lintilän perässä. Ihan muut ihmiset on tehnyt sitä. Nämä vakavat tietoturva-asiat eivät millään tavalla hetkauta, ei kun siis anteeksi naurata, Helsingin Sanomien tutkivien projektien rautanyrkkiä, rautarouvas. Ihana. Vitsi, miten ihana. Hei Salla. Terve Tuomas. Miten sulla menee? Ja Anni. Mulla menee oikein hyvin. Nyt on semmoinen meininki, että monta palloa ilmassa ja paljon tapahtuu ja sit mä tykkään. Se on parasta. Mm. Ai että. Tämän viikon keskustelussa podcastitään aiheista, nimittäin ministeri Mika Lintilän aivan eeppisen typerästä kujanjuoksusta. Ei kyllä edes juostu kujaa pitkin, vaan mentiin pitkin seinää, kun Lintilä aivan pakalla käveli koko Suomen eteen ja väitti jotenkin myös niin kuin semirasistisesti afrikkalaisten eka hakkeroina ja hänen WhatsAppinsa. Ja sen takia sieltä oli lähtenyt semmoinen täysin taskulämmin meemi jonkin keskustalaisten ryhmään. Ja tämä saavutti jonkunnäköisen lakipisteensä noin puoli tuntia sitten, kun ministeri Lintilä käveli jälleen koko Suomen eteen ja sanoi, että vaikka eduskunnan selvitys oli päätynyt siihen, että mitä hakkerointia ei ole tapahtunut, niin silti hän oli sitä mieltä, että hän ei ole lähettänyt sitä meemiä. Tämä on joko tällä selvä, tai sitten tämä jatkuu vielä pahenevan, syvenevän kierteen keinoin kohti Lintilän loppua. Keskustellaan siitä. Lisäksi keskustellaan ilmastosta, johon suomalaiset puolueet ottivat kantaa Helsingin Sanomien järjestämässä yllättävänkin jotenkin freshistä ja niin kuin syvällisesti ja järkevästi sujuneessa ilmastopaneelissa, jossa puolueilla oli niin kuin eri hotteikkejä ja eri näkemyksiä ja eri kantoja, ne oli kaikki aika järkeviä. Sitä oli niin kuin ilo seurata. Keskustellaan. Sieltä tuli myös yllätyspussiavauksia, yllätyksiä. Niin oli, kyllä. Se oli kaikin puolin hyvä avaus tässä erittäin tärkeässä, jopa niin kuin jollain tavalla vaaleja värittävässä teemassa. Ja vielä puhutaan kalapuikoista ja niiden alkuperästä. Ja ei liity viiksiin, vaikka Tuomaksen naamaa tässä katselen ja tulevat ne mieleen, mutta siis ihan oikeista kalapuikoista. Kyllä. Tässä podcastissa on kolme kalapuikkoa läsnä. Minä, Matias Mäkynen, Mika Lintilän teemin meemin muodossa ja sitten ihan oikeat kalapuikot, jotka ovat siis yllättävän kyllä peräisin suurilta osin Venäjältä, kuten Helsingin Sanomien jutussa kerrottiin viime sunnuntaina. Vain ne oikeat kalapuikot? Kyllä. Ei Matias Mäkynen meemistä. No. Mistä tietää? Mä en ole peräisin Venäjältä. Mä oon Turkista. 98% suomalainen ja 2% turkkilainen. Eipä olisi uskonut. Lopuksi vielä hyviä keskustelun aiheita pitkien epämukavien hiljaisuuksien varalle. Okei. Koska kyseessä on meemiaihe, niin tässä on meemialoitus. How it started. Eilen illalla joku oli napannut WhatsApp-tilini. Se tuo jonkin verran haasteita tähän päivään. Sieltä oli mielenkiintoisia viestejä lähtenyt minun nimissäni. Katsotaan, mitä tapahtuu. Pientä jännitystä peliin. Versus how it's going. Elinkeinoministeri Mika Lintilä kommentoi valtiosalissa viime viikon tapausta siitä, että hänen eduskuntapuhelimessaan käyttämänsä WhatsApp-tili olisi kaapattu. Lintilä kertoi suorassa lähetyksessä, että raportin perusteella tiliä ei ole kaapattu. Eli tässä on kiteytettynä elinkeinoministeri Mika Lintilän kujanjuoksu, joka tosiaan lähti tämmöisestä meemin postaamisesta eduskuntaryhmän keskusteluketjuun. Tässä meemissä, jos nyt joku on Suomessa, joka ei ole tätä meemiä nähnyt, niin tässä meemissä ovat siis
kylttiä pitelevät Sanna Marin ja Matias Mäkynen, SDPn ykkös- ja kakkosihmiset. En tiedä, onko hierarkiassa oikeasti näin, mutta näkyvimmät SDPn keskustelijat tällä hetkellä. Kylteissä Sanna Marinilla lukee iloa, valoa ja Olavia, jolla viitataan siis siihen, kun Olavi Uusvirta, muusikko, laulaja ja pääministerimme Sanna Marin erittäin seksikkäästi tanssivat keskenään Teatterin VIPin tanssilattialla. Niin, ja sitten viitataan tietenkin siihen Sanna Marinin, kun hän selvitti tätä bilettämistään, että minäkin olen vain ihminen, joka tarvitsee iloa ja valoa. Kyllä joo, älynnykkään kyllä. En mäkään. Mutta hän ei siinä maininnut sitä Olavia, mutta hän sanoi, että iloa ja valoa ja jotain kyllä. Rakkautta. Kyllä, se olisi ollut aika paljon, jos hän olisi maininnut siinä, että hän tarvitsee Olavia. Yllätyspussi. Ja vieressä siis Matias Mäkynen ja sitten hänen kyltissään lukee, että vieraissa käynti kuuluu kulukorvauksiin tässä meemissä siis. Ja tällä siis viitataan Seiska-lehden tietoihin, jossa Matias Mäkynen olisi aika railakkaasti bailannut nuorten. Mä en nyt osaa, tähän pitäisi joku tämmöinen vähän sivistynyt. Vertauskuva keksiä, mutta en keksi. Lukekaa Seiskasta. Lähte nyt kotiin. Niin. Jonkun muun kanssa. Väärässä seurassa. Näin. Tämä meemi ensinnäkin. Oliko teidän mielestä kaiken tämän väärti? Ei. Ei. Se ei. Niin. Siis siellä, jos meemin tarkoitus on naurattaa, niin siis ihan tällainen niin kuin hymähdytti. No ei, en mä edes niin kuin hymähtänyt. Musta se oli semmoinen 8+. Musta iloa, valoa ja Olavia on semmoinen ihan kaunis niin kuin kielellinen keksintö. Se loppuosa siitä Mäkysestä on musta niinku heikko, mutta niinku meeminä, tommosiahan meemejä on. Ja niin. Ei se, siis mä itse asiassa, sehän niinku tavallaan lähti jollain tavalla menemään niinku aivan päin metsiä siinä heti illalla, koska siis Lintilähän keksi tämän hakkerista tai kaappausselityksen. Kun mä alun perin luulin, että se tuli vasta seuraavana päivänä, mutta hänhän oli jo sinä iltana täällä viestiryhmässä, johon se onneton meemikuva meni, niin hän oli siellä jo sitten sanonut tän, että tilini on ilmeisesti kaapattu tai näin. Ja tavallaan, että kun sä oot kerran heittänyt semmoisen selityksen peliin, niin sittenhän siitä on vaikea lähteä. Nythän me tiedetään, että sitä ei ollut kaapattu. Mm. Sun on vaikea niin kuin lähteä peruuttaa siitä, mutta hän olisi kyllä voinut sen vielä niin kuin seuraavana aamunakin, olisi varmaan voinut ihan hyvin sanoa, että no ei sitä mitään ollut kaapattu. Tosin täytyy sanoa, että ei hän välttämättä, hän saattoi ihan hyvin uskoa siihen. Niin, ja sitten siis puhutaan tästä niin kuin asian totuudesta, mutta et periaatteessa meillä on velvollisuus sanoa ihan ääneen se, että on mahdollista, että Lintilä itse uskoo, että se on kaapattu. On mahdollista, että hänellä on syytä uskoa, että se on kaapattu. Periaatteessa QR-koodin kautta on mahdollista, että se edelleen on kaapattu. Joo, ja pitää ehkä vähän nyt sitten mä oon tämmöinen oikein ATK-asiantuntija, niin sen verran nyt pitää selittää tätä asiaa, että se tämänpäiväinen selityshän oli tosiaan, että ei ole kaapattu, eli että ei ole afrikkalaiset, ehkä minkään muunkaan maalaista hakkeria, mutta että rinnakkaiskäytön mahdollisuus jää, ja sehän liittyy tähän, että WhatsApp otetaan vaikka läppärillä. Selaimeen auki. Niin. Melkein kaikilla on se, että sieltä on kiva lärpätellä. Eli me kuviteltaisiin nyt tilanne, että Lintilä istuu Fortumin johtajan kanssa ravintolassa illalla, 3 tunnin illallinen. Ja sitten hänellä on ehkä siellä kännykkä jossain taskussa, mutta sitten jossain on hänen läppärinsä tai joku muu laite, mutta oletetaan, että se on läppäri. Ja se läppäri on auki niin, että joku voi käyttää sitä. Ja sitten joku täysin tuntematon hahmo, joka ei ole afrikkalainen hakkeri, vaan ehkä joku muu hahmo, niin olisi mennyt sinne laitteelle ja olisi saanut jostain semmoisen meemikuvan ja sitten olisi lähettänyt sen eteenpäin. Ja nyt pitää muistaa, että Lintilä tänään sanoi, että hän oli saanut sen meemikuvan joltain toiselta. Ai sano vai? Kyllä. Mm. Ai siinä pressissä. Niin. Meemi oli tuttu. Eli mitä siellä niin kuin on eli sitten? Tavallaan myönsikö hän siis siinä, että se meemi on lähtöisin, että hän on saanut sen meemin, joka on sitten lähetetty eteenpäin. Hän myönsi, että hän on nähnyt sen meemin. Että meemi oli tuttu, sen hän myönsi. Okei, koska mun mielestä tuo ei tarkoita sitä, että olen saanut ja tallentanut omaan puhelimeen vaikka sen meemin. Tuo ei tarkoita sitä, vaan että hän on nähnyt jälkikäteen sen meemin, kun tästä on keskusteltu tai jotain tälleen. Meemi oli Lintilälle entuudestaan tuttu, sillä hän oli vastaanottanut sen jo aiemmin. Eli sulla on tilanne, että sulla on tullut itse todennäköisesti WhatsAppilla tuommoinen meemi. No sit kun sä haluat lähettää se eteenpäin, niin sittenhän sä
niin kuin, mitä, tallennakse sen vai laitakseen välitä toiminnoltaan jotain. No ei mennä nyt niihin kaikki yksityiskohtiin. Mutta et silloin kun Lintilä istuu ravintolassa, niin jossain on hänen läppärinsä tai joku muu laite auki, johon menee joku henkilö, joka jotenkin kaivaa sen aiemmin jostain toisesta ketjusta tulleen meemikuvan esille ja menee ja lähettää sen sinne 80 hengen keskustalaiseen ryhmään. Ja nyt meidän pitäisi sitten vielä uskoa se, että kun tässä on viikko mennyt siitä, kun tämä homma alkoi niin kuin tulla esille, niin meidän pitäisi nyt uskoa, että nyt viikon aikana ei sitten ole selvitetty tai ainakaan Lintilä ei sitä kertonut äsken, että kuka tämä on tämä toinen henkilö, jolla on ollut pääsy hänen avoinna olevaan läppäriinsä tai johonkin muuhun laitteeseen, jos tämä rinnakkaiskäyttömahdollisuus nyt sitten on se ainoa jäljellä oleva mahdollisuus. Niin eihän se ole, siis jossain on nyt sitten joku erityisavustaja tai joku muu hahmo, jolla olisi ollut tämä mahdollisuus. Kuka hän on? Okei. Koska tämä on, no okei. Pitää perata se, että mitä se Lintilä sanoi. Niin sehän, jos hänelle oli sanottu eduskunnan selvityksen perusteella, että hakkerointia ei ole tapahtunut, sehän ei vielä tarkoita sitä, etteikö se olisi voinut lähteä Lintilän kännykästä se meemi. Hän itse sanoi myös, että rinnakkaiskäyttömahdollisuus on tämän QR-koodin kautta olemassa, mikä on niin kuin monimutkaisin mahdollinen tapa sanoa, että se mun WhatsApp oli auki myös selaimessa, että se on voinut mennä sieltä, joku on voinut lähettää. No selitän nyt se vielä se QR-koodi, kun kaikki ei välttämättä tiedä. Mitä se tarkoittaa? Jos sulla on WhatsApp kännykässä ja sitten sä haluat käyttää sitä selaimella, niin sä meet selaimella, että web.whatsapp.com ja sitten siihen tulee semmoinen QR-koodi. Sä otat sun WhatsAppilla, näytät sen WhatsAppin kännykällä kameraa sinne QR-koodin ja sitten se yhdistää, se avaa sen WhatsAppin sun selaimelle. Eli Lintilälle. Tämä on hyvin yleinen. Niin. Tässä ei ole mitään pahaa eikä mitään. Ihan normaalia. Ihan melkein kaikki, ketä mä tunnen käyttää WhatsAppia. Ja silloinhan se tarkoittaa sitä, että Lintilän kännykällä, jossa tämä WhatsApp on, niin jossain vaiheessa on täytynyt tehdä tämä toiminto, tämä QR-koodilla sen. Kyllä. Ja varmasti Lintilä itse on tehnyt sen, koska se on paljon mukavampaa näpytellä niitä viestejä kännykällä. Tai itse asiassa hän itse ei varmasti. No ehkä hänen avustaja, joka hoitaa hänen viestiliikennettään tai jotain tälleen. Ilmeisesti QR-koodien avulla se onnistuu verrattain helposti. Se viittaa vähän siihen, että Lintilä tuskin on sitten itse koskaan sitä QR-koodia käyttänyt. Joten silloinhan niin kuin Occam's Razor, kuten kaikki nörtit aina vetoaa siihen, niin sehän tarkoittaa sitä, että mun mielestä on kaksi asiaa, mitä on tapahtunut. Siis toi QR-koodi piti selittää ja tätä käsitettä me ei selittää. Okei. Occam's Razor tarkoittaa, että yksinkertaisin selitys on aina todennäköisin. Niin, se tarkoittaa sitä, että hänellä on avustaja, joka hoitaa hänen niin kuin viestiliikennettään keskustaan päin, ryhmiin päin, Slackiin ja Teamsiin ja WhatsAppiin ja tällaisen, koska Lintilä ehkä itse ei ole semmoinen niin kuin viestien lähettämis kautta läppärillä lätkyttelyvelho. Ja tämä avustaja on ehkä muistanut väärin, avannut, että hän lähettää omissa nimissään jonkun meemin. Ja sitten se on mennyt vahingossa Lintilän tilillä ja näin. Ja meinaatko, että viikkoa myöhemmin, kun ministeri on aivan yrissä? Nyt vastaillaan siinä kohtaa, mitä on tapahtunut. Näin. Koska mun mielestä tämä, että mitä on tapahtunut, niin se on yksinkertaista ja siinä ei mitään pahaa. Se sitten myöhemmät vaiheet tavallaan pahentaa tilannetta. Toinen hyvin todennäköinen on se, että just niin kuin Lintilä sanoi tänään tuossa tiedotustilaisuudessa, mitään hakkerointia ei ole tapahtunut hänen puhelimessaan, mutta se on lähtenyt, mitä hän ei sanonut, ja hän niin kuin vältti sen mielikuvan luomista, on, että se on lähtenyt silti hänen puhelimestaan. Uskoisin, että ministereillä ei ole mitään Androidin rutkoja, vaan niillä on iPhoneit. iPhoneissa toi on ehdottomasti yhden niin kuin taskuhiplailun päässä sillä tavalla, että sä meet kuvat sovelluksiin. Siinä, jos se sattuu vielä se sun puhelimeen tullut meemi olemaan ensimmäisenä siinä kuvissa. Sitten sä painat sitä. Sitten siihen tulee, että siihen tulee suoraan se share-valikko ja siinä suoraan on se WhatsApp-ryhmä, johon sä oot viimeksi lähettänyt viestin. Eli se on kahden painalluksen päässä, että se lähtee itsestään sinne WhatsApp-ryhmään Lintilän puhelimesta vahingossa ilman, että hän itse tietää sitä.
niin jompikumpi näistä mun mielestä on pakko olla oikea vastaus. Ja nämä on täysin ymmärrettäviä, täysin niin kuin hei, sattuuhan sitä, meemi ei ollut mitään ihmeellistä. Mutta sen jälkeen tulee se niin kuin käsittämättömin käänne, missä hän sanoi, että afrikkalainen hakkeri pimpeli pompeli. Ei oikeasti sano näin, mutta niin kuin tämmöistä kuvaa alkoi muodostuun. Niin sehän tässä on se käsittämättömyys. Niin miksi, mitä hittoa? Niin ja nyt mä haluan vielä heittää tähän, jotta oikein sotketaan tämä homma. Niin sen lisäksi, tässä kun te olette nähneet ehkä lehdessä sen kyseisen 80 hengen kepuryhmän, sen viestinvaihdon, niin siellähän tulee sitten sellainen kohta, siis jossa Lintilä... Mä en ole nähnyt. Okei, no mutta se kyseinen ryhmä, johon se meemi laitetaan. Ensin tulee onks ne meemi, julkaistu ne? Joo. Okay, ensin wow. Tulee meemi ja sitten sen jälkeen tulee Mikko Kärnään semmoinen, että on ihan hauska, mutta ei ole täällä tämän paikka varsinkaan, kun tulee ministeriltä. Ja sen jälkeen sitten tuleekin niin kuin Lintilän avustajaa paikalle jossain vaiheessa sanoo, että ministerin viestit eivät näytä tulevan nyt läpi tänne. Ja sitten tulee Lintilä itse sinne, että tilini on ilmeisesti kaapattu, jonka jälkeen Kärnä kysyy, että miten voit niin kuin viestitellä tänne, jos tilisi on kaapattu. Mm-hmm. Eli nyt kun otetaan tämä vielä huomioon sitten, että mitä silloin niin kuin mukamassa tapahtuu, jos on rinnakkaiskäyttö mahdollisuus, jossakin on läppärillä auki se, niin miksi hän nyt sitten yhtäkkiä siinä ei sitten pysty lähettämään niitä viestejä, koska tili on kaapattu. Mä sanoin jo tuolla Twitterissä, että musta tämä tarina vuotaa kuin seula, tai taisin käyttää sanaa pastasiivilä, että kyllähän me nyt kaikki tajutaan, että jos ollaan sellaisessa tilanteessa, puhutaan siitä, että valehteleeko ministeri, hän on tämän kiistänyt. Ja niin kuin, että ollaan, siis ministerin valehteleminen on tosi vakava asia. On se sitten WhatsAppia. Mutta oota, sä hittas niin paljon eteenpäin. Mennään askel kerralla. Oota hetki. Joo. Nyt ollaan vielä tässä, että okei, että se meemi on mennyt sinne ryhmään. Sitten Kärnä rupeaa kommentoimaan. Onko sun mielestä se kohta, missä niillä tulee se joku paniikki, että nyt hän jää kiinni tässä, että hän on ministerin. Niin onko se kohta, mikä suistaa tämän raiteiltaan? Mä en niin kuin myöskään ymmärrä, että miksi tässä on nyt, niin kuin, miksi ne meni paniikkiin missään vaiheessa? Koska niin kuin Mika Lintilä sanoi tänään ollessa infossa, että hänelle ei olisi ollut mitään ongelmaa niin myöntää, että sori, meni tämä väärään. Tämä on se iso kysymys, tätä no, mä en ymmärrä. No niin, no mietitään nyt sitä, sit kun ollaan, anteeksi Anni, mä en halua jyrätä toisin kuin Tuomas. Sano sä nyt loppuun. Mä sanon nyt vähän jotain. Mä sanon sen, että tämä voi olla harkitsematon kommentti, mutta siis mulla heräsi niin kuin tämän noin tunti sitten olleen infon jäljiltä, niin semmoinen pieni sympatia Mika Lintilää kohtaan. Mm-hmm. Että se on hyvä. Hän on vähän semmoinen niin kuin vanha mies, joka ei selvästikään ymmärrä siis teknologiasta mitään. Ja niin kuin se näkyi siinä infossa, että sillä oli vaikeuksia puhua QR-koodista, ei tiedä siitä mitään. Mm-hmm. Niin sitten tuli semmoinen olo, että entä jos tämä olikin kaikki vaan vahinkoa ja jotenkin semmoinen. Hyvä, otetaan pieni empatia tänne mukaan. Hyvä niin. Anni, sitten puhutaan siitä vielä siitä illasta. Että nyt meidän täytyy miettiä, että he on aloittanut varttia vaille 6 illallisen ravintola Ainossa. Fortumin, onko se nyt yhteiskuntasuhdejohtaja vai mikä tämän hyvärisen titteli on. Ja sitten tämä alkaa eskaloitua siinä, oliko se 7:30 aikaan tulee nämä viestit. Sitten vielä niin kuin istuu iltaa sinne, oliko se 9 asti. Mm-hmm. Ja sitten tavallaan on tämä selitystä. No sitten me voimme miettiä, että mitä ravintola Ainossa on tapahtunut sillä aikaa, että onko esimerkiksi nautittu alkoholia minkä verran siinä illan aikana ja missä mielentilassa ministeri on ollut silloin, kun hän on alkanut puhua tästä tilin kaappaamisesta. Mm. Voi olla, että sellaisen niin kuin kostean illan jäljiltä saattaa keksiä helpommin sellaisia teorioita, joita on tai tulee mieleen, sanotaan, jos ei puhuta keksimisestä, mutta että saattaa niin kuin aivot tuottaa jotain sellaista, mitä sitten seuraavana päivänä esimerkiksi selvinpäin ei enää tuota. Minä en tiedä, onko ministeri ollut humalassa niin ja minkä verran, mutta se on, niin kuin, se on ehkä otettava se konteksti huomioon. Mm. Mutta sitten se ei ja edelleenkään selitä sitä, että miksi ei sitten seuraavana aamuna peruuteta. Plus, että okei. Mutta toisaalta tässä on mun mielestä ymmärrettävä, siis niin kuin tässä on myös sitä inhimillistä, että okei, että niin. Ja jälleenkään mä en tiedä, minkä verran, niin kuin, että jos olet ottanut 3 lasia viiniä. Mä en usko, että jos saa Ainossa elinkeinoministerin mitään konttaamiskänneä. Joo, en usko mihinkään tollaiseen. Vaan että jos olet ottanut 3 lasia viiniä, siinä on niin kuin keskustelu meneillään ja sitten on silleen, että vitsi, että tämä meemihomma täällä, että nyt Kärnä jotain siellä urputtaa. Ja sitten, että niin on hitto, että joo, mä oon tosiaan ministeri. No näin. Ja sitten sä kommentoit sille omalle ryhmälles
siis hyvin pienestä niin kuin sun kavereille ja tutuille siellä, että hei, vitsi, mä laitan noille nyt, että pistät avustajalle vähän, että no, et, pistä, että niin kuin, ei nyt tule viestejä, tilikaapot tai jotain, näin. Että se tossa vaiheessa on vielä pieni synti, sä sanot sun tutuille silleen, ehkä siinä on vähän niin kuin wink ja nudge ja silleen, että no, ministeriltä on nyt tilikaapattu, kaikki poliitikot tietää, mitä se meinaa. Silloin se synti on hyvin pieni, niin. Mutta sitten kun se lähtee, se putkahtaa, se synti lähtee liikkeelle sieltä keskustan ryhmästä kohti sitä pressiä, jossa sulla on koko Suomi odottaa ministerin sanaa ja sä siellä toistat sen, niin sä oot sen pienen synnin magnifioinut. Niin. Mutta siis mä palaisin vielä siihen, että kuinka hän ei selvästikään ymmärrä teknologiasta, niin hänelle myöskin niin kuin tämmöinen kaappaus niin saattaa tarkoittaa hyvin eri asiaa kuin jollekin tietotekniikka-ihmisille. Niin kuin, että se saattaa ajatella kaappauksen aika sellaisena laveana terminä, joka voi tarkoittaa sitä, että se voi tarkoittaa myös sitä, että joku toinen on hänen koneellaan WhatsApp-tunnuksen laittanut. Koska siis esimerkiksi mun vaari vaikka sanoo meille aina, että voitteko te tehdä hakkerointihommia. Ja se tarkoittaa esimerkiksi niin kuin television asetusten muuttamista. Niin, toisaalta, niin, mutta saanko sanoa totaalifoliojutun? Jos mä voisin valita yhden supervoiman itselle, niin se olisi se, että mä olisin aina läpi mun elämäni väittänyt, että mä en ymmärrä teknologiasta mitään. Se olisi nykyaikana niin hyödyllinen asia, kun sä olisit silleen, että no hei, että mähän en tunnetusti osaa käyttää näitä, joten this porn, it cannot be mine. Mutta saanko mennä nyt tänne johtopäätösosioon vai haluatteko ruotia vielä näitä illan vaiheita? Mulla on kysymys, joka liittyy ei illan vaiheeseen, vaan tähän viimeisimpään infoon, joka tässä noin puoli tuntia tunti sitten päättyi. Missä Lintilä kuitenkin silleen, vaikka ei ollut hakkerointia tapahtunut, niin hän tavallaan niin kuin, siis tupla kuitti edelleen sanoi, että hän ei ole sitä tehnyt. Seuraavaksi tämä viedään Metalle. Metalta pyydetään lokitiedot. Mm. Niistä käy ilmi, että Lintilä kyllä tietää tasan tarkkaan, miten mediat toimii ja sille, että jos ministeri tiputtelee, että nämä asiat ja selvitykset tästä lähtee, niin Lintilä tietää, että media tulee seuraamaan loppuun asti. Se on myös niin kuin ihan journalistiohjeessa meidän velvollisuus. Ja nyt tavallaan niin kuin Lintilä itse teki saman asian taas, että niin kuin naulas median kiinni, että te nyt pysytte tässä niin kuin loppuun asti mukana. Tämä ei niin kuin lähde koskaan pois. Ja se, jos mikä puhuu tässä sen puolesta, tämän Annin teorian puolesta, että hän on vaan ihan kujalla ja hän ei tiedä, mitä tapahtuu. Niin, mutta se tuli vaikka viikon kestävä. Niin, ja vaikka niin kuin se on varmaan totta, että hän voi olla kujalla teknologiasta ja sitä voidaan ymmärtää, mutta silleen niin kuin, kun ajattelee yleisellä elämänkokemuksella sitä, että hänkin on, niin kuin, Lintilä on tosi kokenut poliitikko ja nyt on mennyt viikko. Ja meillä on edelleen tämmöinen tarina, joka on täynnä reikiä ja ei, että jossain on joku, joka on rinnakkais käyttänyt, mutta en pystynyt kertomaan, että kuka se on tai ainakaan sitä ei kysytty eikä se tullut esille. Niin jos nyt siteeraan kollega Samuli Suonpäätä, joka tätä kommentoi äsken Twitterissä, että mitään tietoturvaongelmaa ei ole, mutta joku tuntematon ihan muina miehinä käyttää ministerin WhatsAppia. Mitä helvetin sekoilua tämä on? Eli siis tavallaan se, että eihän me olla niin kuin, eihän tämä riitä eikä tämä tyydytä. Siellä on tosi paljon kysymyksiä, jotka vaativat vastauksia. Esimerkiksi just se, että mitä se niin kuin mukaan se oli, että ministeri ei voinut silloin illalla laittaa niitä viestejä. Viestit eivät mene läpi, tili on ehkä kaapattu. Ja sitten nämä lukuisat muut asiat, missä on se erityisavustaja. Onhan me nähty, että ministerit kyllä ovat hyvin innokkaita kaatamaan sitten syyn, tai siis kuka tahansa on, mekin olemme innokkaita kaatamaan syyn muiden ihmisten niskoille, jossa on aivan selvää, että joku muu on mokannut. Niin onko Lintilä nyt niin lojaali jollekin erityisavustajalleen, että häntä ei marssiteta tähän niin kuin pyytämään anteeksi tai edes niin kuin mainita, että se olisi ollut erityisavustaja? Mun mielestä kaikki Annin teoria tässä nyt vaan vahvistuu koko ajan. Lintilä on aivan pihalla. Mutta mun mielestä tuossa, mitä sä Salla selitit, niin tuossa vaan kaikessa niin kuin alleviivatusti koko ajan läsnä, että jos noita kysymyksiä kukaan esimerkiksi mediassa sekuntiakaan miettisi niin kuin vakavina kysymyksiä, niin ne on ihan hirveitä. Ne on semmoisia, että ei vitsi, että siinä on joku venäläinen on mennyt siihen ja vienyt kaikki ministereiden pikkujoulukuvat, missä pääministeri kontta, tai siis no... Että eihän se ole yleisesti ottaen
Niin kuin eihän ole sellaista tilannetta, jossa jossain on ministerin WhatsApp-ketjut auki jollain niin koneella, jolla joku voi tehdä. Mutta kukaan ei selvästi ota tätä vakavasti sit tätä kysymystä. Sitten me oltaisiin ihan vaan silleen, että no, se oli varmaan joku lähipiiriläinen tai joku, miten se Timo Haapala. Ehkä se oli avustaja tai sitten se Vladimir. Se oli joku Hupiveikko. No niin, jäähän odottelemaan metatietoja. Niin. Mutta siis tämä on näitä asioita, mitä on, niin kuin, että se on oikeasti vakava asia ja vakavaa, jos se on valehdella. Joo. Mutta tämä on tosi vaikea ottaa vakavasti. Ei tätä Meidänkin otsikossa on esimerkiksi, että nyt puhuu Lintilän meemi-illan seuralainen. Niin musta jotenkin tämä siitä näkee jo, että ei niinku, niin. Mikä ei tätä Lintilän meemi-ilta? Okay, onko meemi-illan seuralainen laittanut ne meemit sinne? Mulla on folioinen kautta niinku filosofinen jatko niinku ajatelma tähän, että tämä on hyvin lähellä sitä, miten keskusta hallitsee julkisuutta. Keskustasta tulee, mä en tarkoita, että se on niin, mä en usko tähän mun omaan teoriaan, mä en pidä mutta sitä totena. Kerron sen kuitenkin. Keskusta on nyt, sen jälkeen kun niiden kannatus on syöksynyt, niin ne on koko ajan pysynyt otsikoissa sillä, että on semmoisia niinku ihan vitun pieniä, ihan vitun älyttömiä niinku tämmöisiä kuohuja vesilasissa. Jos mä olisin hyvä toimittaja, mä olisin kaivannut rimpsun niitä, mutta ne oli näitä, Saarikko heittää jotain ihan, että joo, tämä vero muuten poistetaan. Ja sitten siitä keskustellaan joku 2 viikkoa kaikki aivan raivona, että se oli tämä ensiasunnon vero, näin. Ja sitten kaikki oli, ei olla kyllä sovittu mitään tällaista hallitusohjelmassa, ja sitten siitä niin myllytetään 2 viikkoa. Sitten kaikki yhtäkkiä unohtaa, että keskustalla oli joku tämmöinen aloite. Sitä edelsi joku muu. Ja nyt on Lintilän WhatsApp-hakkeroita, ja mä en väitä, että näin on, mutta kiistatta voidaan empiirisesti, jos me ollaan alieneita ja katsotaan suomalaista poliittista kenttää, niin me nähdään, että täällä on tämmöinen minimaalisen pieni, kärpäsen paskan kokoinen puolue, 9,6% kannatus, ja se vaan kerta toisensa perään luo tämmöisiä niin kuin hetkittäisiä tyrskyjä, joilla se hallinnoi viikkokausia mediatilaa. Ja tämä on kiistämätön tosiasia, vaikka mä en väitä, että tämä on keskustan strategia, mutta näin siinä käy. Ajatus siitä, että tämä olisi niin kuin keskustan siis strateginen operaatio. Mutta kun tähän liittyy semmoinen ajatus, että nyt menee vähän mutkikkaaksi, mutta mun mielestä tähän liittyy Teemu Selälle ja känselöinti. No sillä, ilman että, muuta. Känselöintikin vielä. Teemu Selänne ja Mika Lintinä on tavallaan sama asia. Ja keskusta on sama asia kuin Teemu Selänne. Sillä tavalla, että nämä kaikki on ymmärtänyt, että känselöinti ei ole totta. Ja heti kun sä ymmärrät, että känselöintiä ei ole olemassa, että, se on niin kuin, että sitä ei ole olemassa, jos et sä usko siihen, niin se vapauttaa sut siitä. Sitten sun ei tarvitse enää ikinä pelätä sitä. Jos sä tajuat sen, että se ei ole totta, ellei sä itse niin kuin reagoi siihen, että sut känselöidään, niin sit sun ei tarvitse pelätä sitä. Ja tavallaan, että jos keskusta on ymmärtänyt sen, että me voidaan sanoa mitä tahansa paskaa, jotain, että joku afrikkalainen hakkeri hakkeroi elinkeinoministerin WhatsAppin ja siitä ei tosissaan seuraa yhtään mitään paitsi 3 viikkoa jotain ihme länkytyskirjoittelua ja sitten kaikki unohtaa sen. Niin se jos sä oot ymmärtänyt, että näinhän tää on, niin sit se vapauttaa sut tekemään kaikkea aivan ihmeellistä, niin kuin keskusta kiistatta on tehnyt. Näkisitpä ilmeenä jos nyt. Niin mä, että onks sulla kuumemittaria? Mä niin kuin näen tässä, mä itse asiassa näen ton niin kuin Teemu Selänne Mika Lintilä yhteyden. Mm. Niin kuin niin. Joo, ja känselöinti, mutta niin. Mä en keskusta puolue. Joo, en mäkään usko tohon, mutta ne mekanismit on samanlaiset. Niin, joo, tosta on tuota vaikea jatkaa, mutta en mä tiedä, miten mä sen sillä rakennan, mutta toi känselöinti, jos saa tämmöisen sivupolun, niin se tarkoittaa sellaista känselöintiä, että saat potkut ja niin. Mutta eihän joku... Se, että joku joukko alkaa silleen... Niin, joku Teemu Selänne tietenkin operoi semmoista todellisuudesta, kuka hänelle antaa potkut. Just niin, mutta tuo on just niin. Että ei Teemu Selännettä voi känselöidä. Mutta sitten ei minkälainen voi reaalimaailmassakaan känselöidä sinne mitä asemaa, mistä niin, se voisi. Ministerin periaatteessa voi känselöidä ja on känselöitykin. Siis mutta, jos tarkoitetaan ministeriaseman menettämistä. Kyllä, mutta niin. Esimerkiksi toi selittää sitä, että miksi naiset aina känselöidään ja miehiä ei. Niin. Se, että naiset itse lähtee. Niin, ne itse lähtee pois. Miehet ovat silleen, joo, okei, no niin, mä lähden pois. No, mutta kuvitellaanpa nyt sitten tilannetta, jossa, mä en aina niin kuin tykkää tästä, että jos hän olisi nainen, niin sitä. Mutta että voihan me nyt hetki kuvitella, että jos tässä Lintilän asemassa, että tällaisen niin kuin vähän hätävalheelta vaikuttavan tai ainakin hyvin niin kuin epäkoherentin niin kuin storin,
jossa syypää voisi olla joku muu kuin Lintilä, mutta sehän vähän näyttää hätävalheelta tällä hetkellä se tarina. Että jos joku muu ministeri olisi nyt vaikka sit naispuoleinen tai jostain muusta kulmasta tuleva hahmo, niin olisi tällaisen sopan keskellä, niin minkälaisia otsikoita meillä olisi ja mitä meillä vaadit? Mitä olisi julkisen keskustelun niin kuin, tavallaan sävyt? Mm. Oh, me Salee puhuttaisiin siis siitä, että oliko se meemi ok ja sen meemin sisällöstä ja semmoisesta, että ei saa kiusata toisia. Niin, musta tuntuu, että jos olisi nainen, niin me puhuttaisiin semmoisesta. Kyllä. Mä kuuntelin äsken tiedotustilaisuutta, niin kollega Iltsusta Timo Haapala esitti mä en tiedä, esittikö hän mitään muuta kysymystä, mutta hän esitti kysymyksen Lintilälle, että miltä sinusta tuntuu, että puoluetoverit vuotaa tällaisia tietoja. Tämä on nyt sanatarkka, mutta siis suurin piirtein. Niin onhan se tavallaan tietysti näkökulma tai asia, kiinnostava asiahan se sekin on, mutta me voidaan niin kuin leikkiä sillä ajatuksella, että jos Sanna Marin olisi tämän keskellä tai joku muu henkilö, niin millaista tämä keskustelu olisi? Ai jos Sanna Marin olisi lähettänyt meemiä, Sanna Marin pitää kylttiä, että haluan olla. Meillä olisi joku tutkija jo arvioimassa sitä, että mitä tämä meemi kertoo suomalaisesta poliittisesta keskustelusta. Ja puhuttaisiin siitä, että mikä on ministerin harkintakyky. No, niin. Mutta kyllähän tästä ei nyt Lintilään niin helpolla ole päästy. On käyty kaiken maailman asiantuntijat ja meilläkin esimerkiksi kai, meidän toimituspäällikkö Esa Mäkinen niin kuin hyvin tiukasti ottanut kantaa, että tämä on vakava asia tuollaisella myläyttelyllä. Niin eikä se ole niin paha se meemi. Niin. Siis se ei ollut, niin kuin sä aluksi kysyit, niin ei se ollut kyllä niin kuin tämä vörtti. Niin, ei ollut vörtti. Ei se ollut niin paha. Hyvä. Nuoriso lopetus tähän meemin aiheeseen. Okei. Ja hei, sanotaan vielä se taustahuomioista. Ilmeisesti tänään on tulossa vielä eduskunnan jonkunlainen tämä turvaselvitys. Okay. Eli sittenhän tämä kaikki meidän läpi. Mun mielestä se oli tämä, mitä Lintilä nyt Mun mielestä sieltä tulee. Sieltä tulee vielä joku virallinen. Et kaikki kyllä. Mitä me on tässä puhuttu, niin voi osoittautua ja sitten otellaan niitä Metan toimittamia analyyseja. Miksei se ulkomaan, miksi se kirjoittaa pelkästään Sanna Marinista? Miksei ne kirjoittaa näistä kuvioista? Nämä on niin kuin Suomi-politiikkaa, eikä miksi, joku. Miksi minua ei kutsuta Australian podcastiin niin. Puhumaan Mika Lintilästä? Niin. You're a minister of business, Mr. Lintilä. Ei reilu. Ei reilu. It's not really cool to send memes. No niin. Okei. Okay. Helsingin Sanomien toimittajat Marko Junkkari ja Petja Pelli järjestivät eilen keskiviikkona aivan erinomaisen keskustelun Suomen puolueiden puheenjohtajan kanssa, jonka aiheena oli ilmasto ja liikenne ja energia ja nämä kysymykset. Mä olen sen verran boomer, että mä muistan ajan, jolloin ilmastopaneeli olisi ollut niin unettava, kuiva, jotenkin silleen hohoi ja sitten poliitikot olisi lähettänyt jotain kolmoskaarti ihmisiä sinne kommentoimaan näitä. Ja sitten kun siitä olisi pakolla joku toimittaja pakotettu kirjoittaa juttu siitä paneelista, niin se olisi ollut siellä luetuimpien sijalla -5. Mutta ei enää. Se oli räiskyvä, se oli syvällinen, se löytyi eroja, se oli niin kuin kaiken kaikkiaan hyvä ja jotenkin toivoa herättävä paneeli. Anni, sä seurasit sen meistä kaikista tarkiten. Mitä sulle jäi käteen tästä HSN, eli Helsingin Sanomain ilmastopaneelista? No joo, siis se oli oikeasti tosi positiivista, että se keskustelu oli pääasiassa aika asiantuntevaa. Se siitä niin kuin jäi mieleen. Ja siellä oli tosiaankin kaikki puolueiden puheenjohtajat, paitsi Anna Maja Henriksson, joka on sairaslomalla. Loukattuaan itsensä tenniksessä. Niin, käden ja jalan. Kyllä. Joo. Niin se oli siinä oikein positiivista. Toki jotain yksittäisiä niin kuin tämmöisiä faktavirheitä, ehkä tietoisiakin siellä nyt sitten kuitenkin esitettiin. Sitten jäi semmoinen yleiskuva, että näistä puoluejohtajista niin perussuomalaisten Riikka Purra jäi aika yksin omien mielipiteidensä kanssa, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö hän olisi niin kuin menestynyt tuossa tentissä tosi hyvin. Et se oli aika sellainen, niin kuin, hän pystyi niin kuin erottautumaan sillä omalla mielipiteellään ja kuitenkin pysyi pääosin aika sellainen, niin kuin, hyvin faktoissa, mikä ei välttämättä niin kuin, jotenkin. Voiko pitää tähän väliin pieni Riikka Purra hetki? No. Mun mielestä tosi kiinnostavaa oli seurata Riikka Purraa. Mä en katsonut sitä tenttiä silloin, kun se tuli vaan jälkikäteen hs.fi:stä. Mä näin ne otsikot, että Riikka Purra erottu muista,
ja tälleen. Ja sitten mietit, että okei, että onko siellä ollut jotain semmoista, niin kuin, semmoista öyhölänkytystä. Joo. Semmoista, että ei mitään tämmöistä, kyllä lihaa ja peruna ja näin. Niin. Mutta sitten kun mä katsoin sitä tenttiä, niin siinä oli just silleen, että okei, erottu muista, mutta että se ei ollut silleen niin kuin alhaista se erottuminen. Tota mä hain, joo. Niin. Tota mä hain. Ja sä äsken ilmaisit sen huomattavasti tiiviimmin paremmin kuin minä, mutta mun mielestä se oli tosi kiinnostavaa, ja se oli kiinnostavaa mun mielestä sen takia, että mulla on ollut niin isot epäilykset Riikka Purrasta, joka seurasi Jussi Halla-ahoa Persujen puheenjohtajana. Jussi Halla-aho oli hänestä mitä mieltä hyvänsä, niin ei voi kiistää, että Jussi Halla-aho on ollut 10 vuotta todella iso hahmo suomalaisessa politiikassa, ja että häntä seuratessaan Riikka Purralla oli tosi vaikea paikka, ja mun mielestä tässä tentissä näytti siltä, että Riikka Purra jotenkin omintakeisella tavallaan onnistui niin kuin viemään sen paikan Jussi Halla-ahon haamulta. Musta se on ihan se, niin kuin mä tulin katsoa sitä sillä lailla puolivälissä Sanomataloon sitä tenttiä, oli muuten itsekin ihana. Mulla tuli semmoinen kansanvallan niin kuin hyvä olo, kun mä menin sinne Sanomataloon, kun se oli aivan jumalattomasti populaa ja muitakin kuin näitä tällaisia niin sanottuja faniryhmäläisiä, jotka taputti aina strategisesti sopivissa kohdissa. Että siellä oli niin kuin kansaa oli paikalla ja se oli silleen täpöten täynnä. Mä ajattelin, että tätä on vaalit. Näin se pitää mennä. Mutta ihan sama havainto esimerkiksi Purrasta ja oikeastaan niistä kaikista, että jos joskus edellisissä vaaleissa piti miettiä, että mitähän se Antti Rinteen suusta kohta tulee, että on niin kuin joidenkin kohdalla sellainen vähän niin kuin jännittynyt olo, niin nämä kaikki on kyllä tosi hyviä esiintyjiä. Ja Purra on mun mielestä nimenomaisesti on parantanut. Niin kuin totta kai ihminen kehittyy, kun se käy, niin nehän on tosi rutinoituneita. Ja, mutta että myös semmoista hyvää niin kuin jotenkin tilanteesta kiinniottoa ja rytmiä kyllä, ja semmoista niin kuin vähän huumoria ja sellaista. Se on niin kuin viihdyttävää katsoa. Mutta mun mielestä toi pointti, minkä sä sanoit, myös ne kaikki muut. Ja just toi, mäkin jotenkin heti saankin, Antti Rinne on mahtava hahmo ja nyt ei nyt tarkoitus häntä mitenkään pilkata. Joo. Mutta ei enää ole välttämättä semmoista, että joutuu kuuntelemaan jotain mutina paskaa, vaan oikeasti nämä tyypit puhuu aika järkevästi ja terävästi ja näin. Mutta Anni, jatka. Ja niillä oli ihan asiasisältöjäkin. Ainoastaan tuossa eilisessä tentissä, niin sen huomasi, että kristillisten sarjessa ja ei ollut ehkä ihan omimmalla maaperällään. Tai että häneltä tuli sellaisia niin kuin populistisia heittoja ja mitä asioita, ne oli? Jotka ei pitänyt päänsä. Heitä? No puhuttiin vaikka tästä, kun Suomen hiilinielut on romahtanut ja maankäyttö muuttunut päästölähteeksi, niin sarjessa sanoi, että ei sekoiteta näitä hiilinieluja ja hakkuita toisiinsa. Vaikka niin kuin Luonnonvarakeskus on todennut, että, siis, että hakkuut on yksi syy hiilinielujen romahtamisen taustalla. Perusteliko hän jotain? Niin, ja hiilinielulla tarkoitetaan sitä, että on puita, jotka sitoo ilmasta hiilidioksidia. Niin sarjessa sanoi, että ei sekoiteta näitä nyt toisiinsa. Ja kun ne liittyy toisiinsa kyllä ihan. Vähän niin kuin, että ei sekoiteta autoja ja fossiilienergiaa. Niin, että mä en todella saanut kiinni sitä ajatuksesta. Ja sitten hän niin kuin sanoi jotain vääriä lukuja tai jotain. Ja sitten tentin juontaja Petja Pelli oikaisi siinä heti suoraan, että tämä ei pidä paikkaansa. Niin sitten Sari Essayah sanoi, että no minä kuitenkin ajattelen näin. Käyttöön. Niin, se, ei mennä varsinaisesti tästä oppimiskäyrää, että niin, ei pidä näissä väärissä luvuissa. Mutta siellä positiivista on, että nämä olivat niinku ainoita hetkiä, missä niinku mentiin vähän niinku sitä asialinjalta pois. Mutta eikö sinulla Petja oli mahtava? Siis Markohan aina niinku huippu, mutta siis Petja oli hän hallitsee tämän aihealueen niin hyvin. Kyllä, suverenisti. Mutta siellä oli siis aika paljon sellaisia, niin kuin mä sanoin tuossa aiemmin, niin yllätyksiä. Siis niin kuin, että no jos vaikka että Riikka Purra esimerkiksi, niin hän puhui ihan sillä positiivisen sävyyn kasvissyönnistä, on kasvissyöjä itsekin. Sanoi toki, että ei kannata niin kuin pakko kasvisruokapäiviä peruskouluihin ja tällaista, mutta kuitenkin oli ihan sillä niin kuin sanoi, nosti vihreää lappua, kun kysyttiin, että pitääkö valtion kannustaa ihmisiä syöpään kasvisruokaa. Ja sitten hän sanoi, että en kannata kasvisruokapäiviä ja nyt ei puhuta mistään pinaattiletuista. Oli se niin kuin, että come on, että niin, että se koski vaan niin pahaa kasvisruokaa. Niin, pahoja kasvisruokaa. Ja siis oli ihan, mun mielestä Purralla oli siinä ihan pointti, että jos tarjotaan sit sellaisia niin kuin heikkotasoisia kasvisruokia jollekin urheilevalle 15-vuotiaalle kundille, niin onhan se selvää, että se ei tuota sitä vaikutusta, mitä. Se oli ihan hyvä pointti.
Niinpä, joo, ja sitten perussuomalaiset oli myös huolissaan siitä, että kun tuulimyllyjä rakennetaan, niin, niin sieltä kaadetaan metsää niiden tuulimyllyjen alta. Mun mielestä pitäisi... toi kuulosti jotain vitsiltä. Niin, mutta perussuomalaiset oli sitä mieltä, että näiden tuulimyllyjen rakentajat pitäisi velvoittaa istuttamaan metsää jonnekin muualle. Mun sieltä. Mielikuva, että tuulimylly vie sille joku 34 senttiä. Kyllä ne varoalueet ilmeisesti on aika isoja, mutta tietysti... Ja niin kuin isossa kuvassa en tiedä, mikä on merkitys, mutta niin kuin paikallisesti, siis luontokato ja tämmöinenhän on tosi paikallista. Ja niin kuin, että se, sitä luontoa voi suojella vaan siinä, tai niitä eläimiä ja eliöitä voi suojella vaan siinä metsässä, missä ne on. Ja siis ne on niin kuin, nämä paikallisia elinympäristöjä tällainen, niin kyllä siinä voi olla oikeasti pointtiakin. Että se oli niin hyvä kysymys. Tietenkin se on semmoista vähän valikoivaa, että sitten kun on hankkeita, jotka ei muuten ole oman politiikan kannalta niin kuin ikäviä, niin kuin tämä tuulivoima, johon persut nyt on jostain syystä edelleenkin vähän lukittautunut, niin sitten ehkä niissä muissa hankkeissa taas nämä puiden kaatamiset ei kauheasti kiinnosta. Että siinä on myös semmoista. Niin. Ehkä se mistä niin kuin vasemmistoliiton Andersson taas jotenkin näpäytti mun mielestä, on kuullut tätä aikaisemminkin näpäytti Purraa, oli tämä hänen niin kuin tällainen rakennelma siitä, että koska sähkö on niin kallista, niin ei pidä sitten rakentaa tehdä uusia niin kuin investointeja sellaisiin, tämä liittyy tähän vetykeskusteluun ja muuhun, että niin kuin tavallaan tästä kysynnän ja tarjonnan, että jos on sähköpulaa, niin silloin sähkö on kallista, no sitten eikö silloin nimenomaan pidä rakentaa uutta sähköä, vaikka sitä tuulivoimaa, jotta se sähkön hinta olisi alempi. Että Andersson jotenkin sitä sanoi, että taasko joudun kertomaan täällä kysynnän ja tarjonnan laista. Ja Saarikkokin aika paljon niin kuin Purraa siitä rytytti. Musta se oli heikoimpia hetkiä siinä ehkä Riikka Purran osalta. Ja yksi asia, mistä siellä paljon keskusteltiin, oli myös niin kuin valtion metsät tähän niin kuin hiilinieluihin liittyen. Että kun seuraava hallitus joutuu tekemään sen päätöksen, että tehdäänkö tälle hiilinielujen romahtamiselle mitään vai ei. Eli siis tehdäänkö hakkuille mitään vai ei. Niin kokoomuksen Petteri Orpo sanoi, että hän on valmis tarkastelemaan valtion maiden hakkuita. Ja sitten, että vanhoja metsiä pitäisi suojella. Niin se oli ihan tämmöinen uutinen, mikä sieltä kuultiin. Ja samaa mieltä oli myös esimerkiksi Sanna Marin. Niin alkoi kuulostaa siltä, että niin kuin jonkunlaisella sinipunan hallituksella niin aivan hitosti suojeltaisiin valtion vanhoja metsiä. Mä haluan sanoa sen, että mun mielestä tämä oli Marinilta huono. Sanotko sä, että Sanna Marin olisi esiintynyt huonosti? Joo, ei ollut. Hän ei, ainakin sen, mä en ihan loppuun katsonut, mä katsoin vähän alle puoliväliin, niin ei ollut ehkä semmoinen Marinin tentti tää. Mä oon kyllä vähän eri mieltä. Mun mielestä hän oli niinku yllättävän kotonaan siellä. Mä luotan suhun tässä. Mä oletin, että sillä olisi ollut vähän vaikeampaa. Mutta se olennainen kohta tavallaan oli siinä, missä Petja jossain kohdassa kysyi, kun me tiedetään, kuullaan tätä sieltä hallituksen kulisseista, sitä tyytymättömyyttä siihen, että Marin liihottaa maailmalla ja esiintyy tällaisena niin kuin ilmastokriisi ja luontokadon ratkaisijana ja tämmöisenä eturivin niin kuin tyyppinä. Ja sitten toisaalta hallituksen sisällä on tyytymättömyyttä siihen, että hän vetäytyy näissä asioissa ja jättää muut tappelemaan, eikä sitten niin kuin konkreettisissa asiakysymyksissä sit edistä näitä tavoitteita silleen, kun haluttaisiin. Erityisesti vihreitä tämä varmasti ärsyttää. Niin tästähän Petja myös kysyy. Ja siinä olisi ehkä ollut hiillostuksen paikka myös, että mä ajattelen, että siinä olisi ehkä kannattanut vielä Ohisalolle heittää niin kuin, että näinkö se on, että kuten Sanna Marin sanoi, että hän on kuitenkin, se sanoi, että kädet savessa, hän on ollut näiden kysymysten kanssa. Että sitä olisi niin kuin ollut kiinnostava kuulla, koska kyllä mä aika paljon kuullut noilta luontoihmisiltä sitä, että Marinilla on vähän tämmöistä poseerausosastoa tämän aihepiirin kanssa. Mutta tässä, enemmän tekoja kaivataan. Niinpä, mutta tässä tentissä hän aika niin kuin johdonmukaisesti vastasi kuitenkin niin kuin samalla tavalla kuin Ohisalo ja Andersson kaikkiin tällaisiin lappuäänestyskysymyksiin. Joo, että niin kuin sille, Marinilla ei ollut vaikeuksia olla niin kuin samalla puolella niiden kanssa tässä. Että ei ollut sillä tavalla niin kuin, niin, vaikeata. Mulla on pari pointtia. Yksi ihan tyhmä, mutta pari ihan hyvä. Yksi ihan tyhmä, että miksi koko ajan puhutaan hiilineutraalisuudesta? Mun mielestä oikea sana olisi hiilineutraalius. Niin. Molempia käytettiin. Niin. Mun mielestä siinä on joku semmoinen hiusero, että jotenkin kun sanotaan, että hiilineutraalisuus, niin sillä samalla vähän sanotaan, että ei me oikeasti pyritä hiilineutraaliuteen, vaan hiilineutraalisuuteen. Hiilineutraalisuus on niin kuin vähän sinne päin.
Oliko tämä se huono vai hyvä pointti? Tämä oli se huono pointti. Mä ajattelin, että jos tämä oli hyvä pointti, niin muutenkin. Jenkeissä on semmoinen, tai joskus puhuttiin semmoista sanasta kuin truthiness, joka vähän niin kuin se ei ole truth, vaan se on truthiness, niin kuin sinne päin. Mun teki eilen mieli avata sun ja sanoa jollekin, että voidaanko puhua hiilineutraaliudesta, niin, mutta mä en kehdä. No niin, nyt siellä kotikatsomoissa. Puhukaa niin hiilineutraaliudesta. Sitten toinen kysymys on, mikä mun mielestä oli hyvä ja tärkeä, ja semmoinen iso kysymys on, tämä kyllä liittyy kanssa Purraan, oli, että keskustelu vuodesta 2035, jota kaikki muut mun mielestä kannatti, että se on se vuosi, jolloin Suomen pitäisi pyrkiä tähän hiilineutraaliuteen. Tai sitten Purra sanoi, että Suomen kannattaa olla Saksan ja Ruotsin, eli verkkomaiden ja EUn aikataulussa, eli 2050. Mun mielestä on tämmöinen kysymys, jossa mulla on aika vahva mielipide ja se on se, että kannattaa olla muita edellä, mutta mä en tiedä, onko mun mielipide oikea, se voi olla myös tyhmä. Mutta sitten toisaalta maalaisjärki sanoisi, että ei Suomi, niin kun, että mitä se ketään auttaa, jos Suomi on muutama vuosi muita etukäteen ja se kuitenkin tulee meille varmaan kalliimmaksi, niin mä en tiedä, mikä tässä on oikea lopputulos. No ehkä se olennaisempi on tavallaan se, niin kuin politiikankin tasolla, se, että mitä ne toimenpiteet on, joita tehdään sen hiilineutraaliuden saavuttamiseksi 2035, ja onko ne realistisia, ja onko ne niin kuin jostain näkökulmasta katsottuna liian nopeita. Mun mielestä Orpo siinä kommentoi, että tai ehkä se oli joku muu, kommentoi, että elinkeinoelämä pitää näitä tavoitteita realistisena ja tähtää siihen. Enemmähän se on se, että, niin kuin tavallaan, että mihin suuntaan niin kuin kiritetään. Mutta miksi Suomen pitäisi olla niin kuin 15 vuotta sille EU:ta edellä, no tai siis Saksaa. Mitä se vaikuttaa mihinkään? Suomen päästöt on niin mitättömät verrattuna johonkin Saksaan, että jos me ollaan joku 15 vuotta niitä edellä. Niin no, mulla on semmoinen hatara käsitys, joka on peräisin juurikin kollega Petja Pelliltä, mutta mä en nyt tästä kauhean pitkästi hänen kanssaan puhunut, mutta hän puhui myös siitä, että niin kuin Suomella on, kun meillä nimenomaan on ollut ne vahvat hiilinielut, niin se ikään kuin on meille helpompaa se 2035 tavoite. Että meidän ei tarvitse leikata päästöistä niin paljon, koska meillä on ne vahvat hiilinielut. Et itse asiassa sitten nämä niin kuin verrokkimäinen joku Saksan tai Ruotsin, että niiden niin kuin se tavoite on vähän niin kuin kovempi, vaikka se vuosiluku on kauempana. Ja ne tarvitsee enemmän aikaa. Niiden pitää leikata niitä päästöistä. Me tehdään se, koska me pystytään siihen. Niin, että niiden pitää, niin. Okei. Okay. Jos tähän liittyy semmoinen, että jotta me päästään hiilineutraaliuteen vuonna 2035, joka on niin kuin tiukennettu aikataulu, niin samalla meidän vaikka teollisuusyritysten täytyy keksiä ihan helvetisti uusia keinoja päästä siihen, joten he keksii jotain, en tiedä, jotain hiilisiivilöitä tai jotain, ja sitten he voi ruveta kauppaan sitä teknologiaa muualle, joka tulee meidän perässä. Se olisi niinku ihan sikajärkevää, mutta mun mielestä kukaan niinku jotenkin puhuu tällaisesta mitään. Ei, kun nimenomaan kaikki puhuu, ja sä oot nyt niinku asia ytimessä, niin. Että on varmasti muitakin perusteita niinku leikata omia päästöjä, mutta siis Suomessahan nyt tämä, minkä puolueet jakavat yhteisesti, jopa perussuomalaiset ymmärtääkseni jollain tasolla jakavat tämän, on nimenomaan se, että kun me tehdään toimia, niin me kehitetään teknologiaa ja pitäisi panostaa ja investoida näihin ratkaisuihin, jotta me olisimme siellä voittajien joukossa, kun koko maailma kuitenkin siirtyy käyttämään näitä teknologioita. Että tähän liittyy, tämä on siis niin kuin hyvä tämmöinen just asia, mikä yhdistää, että kokoomuksen on helppo mennä tällaisen taakse ja sitten on vihreitten kanssa niin kuin aika samassa linjassa ja monien muiden puolueiden kanssa. Ja sitten siinä niin kuin paneelin jälkeen mä sitten Sanomatalossa niin kuin sit hengailin ja juttelin muutamien niin kuin luontoalan ihmisten ja vähän muidenkin kanssa siinä, niin he nimenomaan sanoi tästä, että kirjoittakaa juttuja siitä, että kun puhutaan siis hiilinieluista ja nyt sitten nämä hakkuasiat, joita Essayahin mielestä ei pidä niin kuin sotkea näihin asioihin, niin se, että jos niitä hakkuita ei saada vähennettyä, että jos niitä lisätään tai pidetään tällä tasolla, niin sitten se nimenomaan tarkoittaa sen, että meidän pitää sieltä päästöpuolelta, esimerkiksi liikenteestä tai muualta löytää taas niin kuin taas enemmän sitä leikattavaa. Ja se on se, mikä he olivat ehkä vähän tyytymättömiä, että tätä olisi pitänyt enemmän pyörittää, mutta ainahan kaikki on paneelin jälkeen tyytymättömiä. Että niin. Siihen vastasi, Li Andersson puhui tuosta siinä paneelissa. Aina kun puhutaan hakkuista, niin mulla jotenkin, en tiedä. Mut sitten jos niille hakkuille ei tehdä mitään, niin se tarkoittaa tosiaan sitä, että sitten on niitä tosi ikäviä juttuja ne päästöjen leikkaaminen. Niin kun, sit se on just sitä autoilua ja semmoista, niin kun, mikä kurkistaa suomalaisen mieltä. Kaikista kiinnostavin kysymys mun mielestä
Ja kiinnostavuus johtuu siitä, että se on tismalleen sama kysymys, jonka itse nostin Twitterissä esiin viikko aiemmin. Oli tämä loputtoman kasvun kysymys, se juontajat osoittivat sen Lee Andersonille. Eli se kysymys niin kuin tavallaan loppujen lopuksi on se, ja tämähän on isoin kysymys, mikä liittyy ilmastoon, tavallaan niin kuin ihmisenä elämiseen ja muuhun, on se, että onko meidän järkeä tavoitella sitä loputonta kasvua, mitä talousteoria sanoo, että joka hetki pitää kasvaa, joka vuosi pitää kasvaa enemmän kuin aiemmin, muuten menee huonosti. Mä taas olen formuloinut sen omassa päässäni niin kuin semmoisena mukavuuskysymyksenä, että kun me tehdään töitä huomattavasti tehokkaammin kuin koskaan ihmiskunnan historiassa, tarkoittaa sitä, että verrattuna johonkin 60-lukuun, niin meillä on tietokoneita ja meillä on robotteja, meillä on myös niin kuin ihan vaan organisointikyky ja työpaikan silleen toimitusketjut ja prosessointiorganisaatiot ja sellaiset, ne on tehokkaampia kuin aiemmin. Tämä on tutkimusta ja muuta ja kaikki niin kuin toimii paljon sutjakkaammin kuin ennen, mikä mahdollistaa sen, että meidän tuotanto on huomattavasti kovempaa. Oli sitten kyse palveluista, oli kyse niin kuin tiedon tuottamista niin kuin me, tai tavaroiden tuottamisesta, tai raaka-aineiden tuottamista, tai energian tuottamista. Kaikkea pusketaan ihan sikatehokkaasti, ihan sikapaljon enemmän kuin koskaan aiemmin. Sitten mä vaan mietin, että tämähän niin kuin periaatteessa pitäisi johtaa just semmoisen niin kuin hippiutopiaan, että hei vitsi, että nyt tämä yksi tietokone tekee silleen 600 ihmisen työt, niin nyt 600 ihmistä silleen chillax ja niin kuin juokaa bissejä ja makoilkaa, mutta näinhän ei käy missään. Vaan samalla myös ihmiset niin kuin puristaa enemmän, kun sä oot tehokas työntekijä ja sit niin kuin sä oot semmoinen rotta ja näin. Tosin täytyy sanoa, että tietenkin sitten osa ihmisistä siirtyy kokonaan työvoiman ulkopuolelle. Mun mielestä kapitalisti on semmoinen niin kuin jotenkin suuri saatana, joka tekee tämän niin kuin sekä tämän mielettömän yltäkylläisen maailman, jossa yksi iPhone tiedätkö, vastaa samasta, mistä ennen koko Amerikka, näin. Mutta samalla se myös tekee silleen, että me ihmiset ollaan, niin kuin, meidän elämä ei helpotu, vaan että se jotenkin se ekstra menee sinne kapitalistin taskuun. Niin kuin näin mä luulen, mä en ole talousteoreetikko, enkä tiedä toimiiko se näin, mutta semmoinen niin kuin pelko on. Mutta tämähän on se ydinkysymys, että eikö meidän pitäisi jotenkin vähentää sitä tuotantoa, sitä niin kuin loputonta kasvua. Eikö sitä voisi vaan niin kuin lopettaa? Okei, että uusi iPhone tulee joka neljäs vuosi. Ja se tarkoittaa sille, että isot osat ihmisistä niin pystyisi ottaa vähän rennommin. Niin. No sitten pitää ehkä, siis toi on tärkeä kysymys. Pitää ehkä sille erotella sitten, että on niin kuin materiaa ja sitten on palveluita. Että et tavallaan mä tänään luin, oli uutinen siitä, että oliko se kotimainen lastenvaatevalmistaja? Papu, että lopettaa toimintaa. Sitten siinä oli lukenut sitä juttua pidemmälti, mutta siinä oli sitten jotenkin näin, että lastenvaatebuumi on ohi. No lapsiakin varmaan syntyy vähemmän, mutta se tuskin nyt siihen liittyy. Ja sitten mun niin kuin ensimmäinen ajatus oli se, että lastenvaatteita on kyllä tässä maailmassa niin kuin aivan jumalattomasti. Ja kaikki, joilla lapsia tietää, että tietyt vaatekappaleet eivät, mitä pienempi lapsi, niin sitten käytössä niin kuin hirveästi kuluja ja niitä voidaan kierrättää ja ei ole juurikaan tarvetta ostaa ehkä jotain housuja, polvesta menee rikki ja näin. Sitten mä ajattelin, että tavallaan jo ikävä, että lopettaa ja varmaan työpaikkoja ja näin niin kuin silleen, mutta sitten toisaalta olisiko se aika hyvä, jos niitä lastenvaatteita ei nyt niin hirveästi. Ehkä he on joku eko. Se olisi kauhean kiva. Niin et eikö voitaisiin enemmän, niin kuin monet tietysti kierrättääkin, mutta et kuinka paljon esimerkiksi vaatteita tähän maailmaan tarvitaan meidän, niin kuin, paljon meillä on ihmisiä maapallolla. Aivan liikaa. Aivan älyttömästi. Niin, puolet pois. Niin kaikille on varmaan, niin kuin me... Mäkin vaan, että joo. Ai, on Thanos. Joo. Niin, mutta siis kaikille on varmasti 3 kertaa tarpeen niin kuin yli vaatteita. Mm. Se on ihan älytöntä. Minähän pidin viime vuonna tämmöisen vaatelakon. Niin pidit, pititkin. Mä oon maininnut tässä podissa. Sä oot inspiraatio meille kaikille. Joo, nostanut yhtäkään vaatetta viime vuonna. Kyllä. Ja siis meni kauhean hyvin ja mä sain paljon enemmän kehuja mun vaatteista sen vuoden aikana kuin koskaan aiemmin, vaikka ne ei ollut uusia. Sitten mä ostin vuoden alussa semmoisen uuden paidan ja mä olin sieltä, että ai ette nyt se laitoit paita. Laitoisin töihin. Joo. Kukaan ei sanonut mitä. Niin. Kaiken tämän jälkeen tulee. Tätä ei kiinnosta. Onko niinku uuden vaatteen fiilis, onko parempaa asiaa olemassa?
Vedät uuden jonkun, sulla on uusi paita, sit sä pistät sen päälle ja tuon new me. Mutta mä huomasin, että ketään muuta ei kiinnosta. Kaikki oli vaan sen, kuka ei tajunnut. Ja se kestää niin. Se fiilis päivän. Mutta silti niin. Mun on pakko sanoa, että joku ehdotti jossain mediassa, muistaakseni, tai sitten vaan Twitterissä, että Suomen pitäisi lopettaa nämä äitiyslaatikot, että miksi laittaa uusia vaatteita ei. Koko ajan. Varmaan niin vähän, mutta tämä on liian pitkälle menemistä. Äitiyslaatikko on mahtava asia ja se on ihana asia, että se annetaan tuoreelle perheille. Mutta voisiko Suomen äitiyslaatikko ruveta koostumaan kierrätetyistä lasten vaatteista? Loistava idea. Se olisi ihana idea. Hyvä ajatus. Et samalla kehitettäisiin vähän keinoa, miten nämä laitetaan kiertää ja tälleen. Tällä ratkaistaan tämä. Sitten se voisi nimetä Tuomas Peltomäen muistolaatikoksi ja jakaa jokaiseen suomalaiseen perheeseen. Tuomas Peltomäen muistolaatikko kuulostaa sitä, että siellä on sun tuhka. Tällä ratkeaa tämä talouskasvu. Okei, me mennään nyt aivan yli ajalle, mutta Salla, please, kerro meille vielä kalapuikoista. No niin, syöttekö kalapuikkoja? Kyllä, rakastan kalapuikkoja. Kyllä. En kyllä syö niitä, mutta usein, rakastan niitä. Useammin rapeita kalafileitä. Onko kyllä. Niissä teidän syömiskalapuikoissa semmoista valkoista kalaa kyllä. Sisällä. Mm. Onko niissä Alaskan seitiä? Kyllä. Varmaan ja mä myönnän, että mä olin niin tyhmä, että mä luulin, että Alaskan seitit on pyydetty aina Alaskassa, mutta luin sen jutun niin. Ja ymmärsin, että näin niin. Ei ole. Vähän niin kuin tuossa jutun teossa, joka siis Pauliina Siniauer on toimittaja tässä jutussa, joka julkaistiin viime sunnuntaina, tämmöinen kalapuikon matka tai kalan vaiettu matka taisi olla se virallinen nimi. Ja siinä mentiin tänne, mennä se sanoa, että lapsiperheiden perusruuan äärelle, mutta ilmeisesti kalapuikkoja syövät myös muutkin kuin lapsiperheet. Mutta sehän on niin kuin, jos lapset tulee koulusta ja näin, niin sehän on sellainen nopea pannulla viisaa. Niin kuin... Siinä ei mitään hävettävää, siis se mun mielestä nyrpistely sen ympärillä on aivan turha, koska mun kalapuikko on silleen Lidlin pakastelihapullat. Ainoa vaan, että pakastelihapullat niin. Tappaa sut huomattavasti nopeammin kuin ne kalapuikot. Joo. Lapset ja lapsen mieliset. Niin, Eines on hyvä asia. Mutta tässä tämä juttu askaroi paitsi täällä lapsiperheiden lautasilla, niin askaroi myös niin kuin Venäjän johdossa ja Venäjän kansainvälispoliittisissa tavoitteissa ja pakotteiden vastaisessa taistelussa. Suosittelen lämpimästi lukemaan sitä. Peruskuvio on siis se, että kun te syötte niitä Lidlin kalapuikkoja, jossa on Alaskan seitiä, niin... Osa, se ei ole täysin aukotonta, mutta kaikki valkoinen kala podcastissa ei tule. Podcastissa ei tarvitse lievennellä. Joo, mutta siis merkittävä osa kalapuikkojen valkoisesta ulkomailta tuodusta kalasta on venäläisten kalastusalusten kalastamaa. Sanktioiden ohi. No sanktioiden ohi, mutta täysin laillisesti. Kyllä, mutta ohi. Ja sitten se juttu niin kuin mielenkiintoisella tavalla kertoo siitä, että miten vaikea meidän lopulta on, että kun meillä on pöydällä jotain ruokaa, niin miten vaikea meidän on, vaikka puhutaan avoimuudesta ja kaikesta, niin on sitten lopulta selvittää sitä ketjua, että missä se kala, kuka sen sieltä vedestä on poiminut ja mikä kalastusfirma siitä on rahat saanut omaan taskuunsa. Ja tässä jutussa käydään läpi tämä Se oli huikea se kuvaus, siis se oli niin mieletön. Siis mä kirjoitin tänne mun muistipanoja, että mieletön kuvaus siitä pedon kidasta, suuresta saatanasta, joka jauhaa länsimaiselle ihmiselle onnea. Se oli niinku semmoinen lopun aikojen kuvaus, että mistä helvetistä tämä meidän mammona ja materiaalinen hyvinvointi tulee. Ja se tulee just tommosesta niinku kaikkialla läsnä olevasta, mutta silti näkymättömästä. Tai jotenkin silleen, että me ei katota sinne päin siihen koneeseen, missä venäläiset verellä käyvät troolarit verkko kalastaa jäämerellä. Ja sitten viedään Kiinaan ja siellä jauhetaan ne kalat tahnaksi ja sitten paistetaan semmoisia lättyjä meille siitä ja sitten me vedetään. Et se oli semmoinen niinku dystooppinen apokalypsikuvaus. Joo, ja sitten tavallaan arkisemmalla tasolla sit myös siitä, eikö se ole oikein hyvä, mutta et miten esimerkiksi merellä joku vaihdetaan kalatuotteita niinku aluksesta toiseen, niin siinä tavallaan jo niinku pystytään häivyttämään sitä alkuperää. Ja sitten kun kalapuikot tuodaan jonkinlaisena Kiinasta Puolaan ja Puolassa niille tehdään jotain siellä tehtaassa, niin sitten ne ovatkin puolalaisia kyllä. Kalapuikkoja. Kyllä, se oli röyhkeetä se, mikä siinä kuvattiin. Ja se, että se kala, Venäjä on niin sanktioitu kiinni,
Että joku se kalapuikkohomma, se voi olla ihan merkittävä. Putin käy jatkuvasti heilumassa niiden tankkereiden kannella siellä ja live-striimaa sieltä Venäjän kansalle, että miten tärkeää, että nämä kalastustroolarit vetelee tuolla jossain jäämerellä. Ja sitten kun me ostetaan niitä kalapuikkoja täällä, niin sieltä ne jänit kulkee silleen, että se rimpso on just silleen, että se on muka puolalainen, no se onkin muka kiinalainen, no oikeasti se on venäläinen ja sinne se menee ja sitten sillä ostetaan tykkejä ja ammutaan ukrainalaisia. Ja se, mikä oli, mä siis itse olin tuossa jutussa tuottajana ja Pauliina sitten selvitteli. Tietenkin, niin kuin aina me tehdään, että sitten me kysytään näiltä myyjiltä Suomessa ja valmistajilta, pyritään saamaan selkoa, että kertokaa nyt itse, miten se kala tulee ja mitä kalaa se on ja onko siellä venäläistä kalaa. Ja tavallaan karkeasti yleistettynä tilanne oli se, että ensin ollaan sille, että ei ole, mutta sitten kun vähän selvitellään, niin sitten, että on niissä vähän ja sitten jossain on aika paljon. Ja sitten ääripäässä on Finduksen maajohtaja, jolle Pauliina muistaa, että mitähän me sen jutussa sanottiin, 8 soittopyyntöä eri reittejä. Jätettiin soittoja suoraan hänelle tekstiviestiä, no oliko tekstiviestiä, mutta viestejä. Ja Pauliina kävi vielä siellä konttorillakin kyselemässä tämän Saku Oikarisen perään. Ja tähän päivään mennessä ymmärtääkseni emme ole saaneet häneltä mitään minkäänlaista vastausta. Tämä kalahomma on ihan crazy. Oletteko nähnyt sen Netflixin, sen dokkarin niistä, että miten ne kalojen kestävyyshommat niinku... Ettäkö? No mä olisin voinut kaivaa sen nimenkin. Sä voit suositella sitä. Mä voin suositella sitä kohta, mutta siis, että kun sanotaan, että on kaiken maailman MMSC-sertifioitua kalaa, että sekin on aikamoista bullshittiä, kun ne kalat liihottelee ympäri maailmaa. Okei, sitten kun laitatte jääkylmää votkaa shottilasiin ja sitten sinne itse kalastamaanne järvikalaa siivutatte semmoiseksi ja niin kuin hakkaatte ihan semmoiseksi pieneksi silpuksi sinne shottilasiin votkan perään, katajan marjoja ja tilliä ja sitten pistätte tämän poskeenne, niin se maistuu ihan hirveeltä. Mä keksin ton resepti just äsken mun päästä. Mutta tämmöistä nyt tänään juodaan. Kuulija oli jo siellä sekoittelemassa. Milläs kalastajakavereita ne viihdytätte, millä jutuilla? Mä voin aloittaa, koska mulla on aika yksinkertainen, mutta sitäkin painavampi suositus. Nimittäin nyt tulevalla viikolla järjestetään Münchenin turvallisuuskonferenssi. Se on kaikkien maailman turvallisuuskonferenssien tärkein, se on erittäin merkittävä. Sinne lähtee Suomestakin niin iso delegaatio, että siellä on siis sekä presidentti että pääministeri että ulkoministeri. Kaikki kolme ovat paikalla. Maailman turvallisuustilanne on tietenkin jännitteinen. Se entisestään kasvattaa tämän konferenssin merkitystä. Ja Helsingin Sanomilla on semmoinen toimittaja kuin Hanna Mahlamäki, joka on Helsingin Sanomien Saksan kirjeenvaihtaja. Ja hän on yksi upeimpia toimittajia, mitä mä tiedän. Hän kirjoittaa näistä aiheista jotenkin niin tarkasti ja silleen selkeästi, ei ollenkaan semmoisella millään turpokielellä, ei millään semmoisella niin kuin koukeroisella jollain NATO-inttijätkät möyrii pallihiessä, ei mitään sellaista vaan. Ja, anteeksi. Sellaista me muut. Mut aina kirjoitetaan. Mutta Hanna kirjoittaa jotenkin niin selvänäköisesti näistä turvallisuuspoliittisista asioista, joten mä suosittelen, että otatte Hannan seurantaan kaikissa mahdollisissa someissa, koska tämän Münchenin turvallisuusturpokonferenssin aikana Hanna raportoi näistä aiheista ja hänen raportointi on jotenkin niin parasta, mitä suomalaisessa journalismissa on tarjota. Eli Hanna Mahlamäki, Helsingin Sanomain Saksan kirjeenvaihtaja, ekspertti alallaan. Tämä podcast on visuaalinen media. Mikä visuaalinen kuva on sulla näistä edellä mainitusta jäi mieleen? No niin, no joo. mä nyt voin mainita sen, mä googlasin sen Netflix-dokkarin niistä kala-asioista. Se on Seaspiracy, tullut vuonna 2021. Ilmeisesti se onkin sellainen semi-cancelöity tai kontroversiaali. Aha. Että sitten voi sen ohen myös lukea vaikkapa The Guardianin tai Voxin artikkelit siitä, että miksi se esittää asioita väärin. Okay. Että en sitten tiedä, onko
mutta tuossa on kokonainen universumi, mihin upotaan. Mä en ota vastuuta Sea Spearsin. Joo, mutta siinä on, käydään siellä. Siellä näkyy kalastusaluksia jossain Aasian merillä. Mä oon tässä tämän Ukrainan sodan aikana aina välillä kiroillut silleen median ääressä, kun Venäjän vallanpitäjät Putin tai sitten näitä muita hänen hännystelijöitään siellä, niin antavat lausuntoja, että mitä nyt aiotaan tehdä, että onko tulitaukoa tulossa vai mikä on suunnitelma ja mihin tähdätään ja näin. Ja sitten niitä uutisoidaan silleen, että Putin 2. aiomme tehdä näin ja näin. Ja sit mä tavallaan, mulla ei ole ratkaisua siihen, koska sehän on ihan asiallista uutistoimintaa, että kerrotaan mitä Putin sanoo. Mutta kun ne valehtelee silleen niin kuin puolet ajasta tai ehkä enemmän, 87,5% ajasta, se mitä suusta tulee on valhetta. Ja sen takia mä oon lukenut nyt tällaista kirjailija Mihail, pyydän anteeksi, oi Jeesus sentään, mahdollisia lausuntavirheitä. Mihail Shishkin on tämä. Upeaa. Sota vai rauha on tämä kirja, joka ilmeisesti on nyt ihan tammikuussa julkaistu VSO:lta. Kirjoituksia Venäjästä ja Lännestä. Ja mulle suositeltiin tätä kirjaa sanomalla, että se on tykitystä alusta loppuun. Ja se todella on. Ja tässä nyt, kun näistä valheista puhuin, niin mä siis lenkillä silleen nyökkäilin, että niin just, kun mä kuuntelin tätä. Mä otan pienen otteen tästä. Lännelle valehdellaan päin naamaa. Emme ampuneet Boeing 777 maahan Donetskin yläpuolella. Kaikki tietävät sen valheeksi ja sitten jatketaan vain business as usual. Kun Putin esittää länsimaisille poliitikoille röyhkeitä valheita, hän samalla seuraa heidän reaktioitaan ilmeisen kiinnostuneena ja suorastaan huvittuneena, selvästi nauttien heidän hämmennyksestään ja avuttomuudestaan. Röyhkeys ilmaisee voimaan, se pakottaa vastapuolen siirtoon ja nolaa tämän. Lännen edustajat eivät osaa reagoida moisiin valheisiin. Tavallaan, mä en tiedä, miten me ratkaistaan tämä ongelma, mutta sitä voi lukekaa Mihail Shishkinia ja miettikää tätä asiaa, että pystyttäisikö me journalismissa, miten me voitaisiin niinku kirjoittaa niitä lukuohjeita niihin juttuihin. Että okei, Putin sanoo tänään näin, mutta tämä on todennäköisesti aivan paska. Saanko sanoa, että missä se yllättäen on tehty tosi hyvin, on Elon Muskin Twitterissä, koska sinne on tullut se, oletteko te nähnyt, siihen on tullut se niin kuin context provider. Eli että kun joku twiittaa jonkun linkin, vaikka Joe Biden on jotain, Joe Biden sanoi, että armeijan rahat pois tai jotain tälle, niin Twitteri on tullut ainakin amerikkalaisen Twitterin, en tiedä onko Suomeen, niin semmoinen, että käyttäjät pystyy lisäämään siihen kontekstia. Ja sitten se konteksti lukee sen yhteydessä, jossa niinku vähän selvennetään, että okei, että tämä kärkevä lausunto on laajemmassa kontekstissa tässä yhteydessä esitetty tai näin, jolloin se koko kuva aukeaa siitä. Sä et ole ikinä enää sen pelkän otsikon varassa. Ja se on ollut, mä oon seurannut sitä vierestä, kun sitä on ruvettu Twitterissä käyttämään jenkkitviiteissä. Ja se on yllättävän toimiva. Ehkä jotain vähän saman tyylistä, niin kuin suomalainen media voisi tehdä, kun tehdään jotain, Putin sanoo sitä, että tämän, niin siinä on se konteksti pienenä. Meillä on aina vakiolausekkeena, että on syytä ottaa huomioon, että Putinin puheet ovat pääasiassa valheita. Mutta tämähän on sama kuin jossain, Kiinan talouskasvuutisessa, että kyllä niissä on vakiolause. Että, kyllä. Mutta tuosta vielä, tuosta kirjasta, ota henkeä, mutta mä sanon siitä kirjasta vielä sen, että tämä ei ole ainoa asia, vaan siinä niin kuin hyvin historiallisestikin niin kuin kehystetään sitä, että miksi Venäjällä esimerkiksi valhe on vakio. Mm. Erittäin hyvä. Okei, siinä kaikki tältä erää. Kiitos Salla Vuorikoski. Kiitos. Kiitos Anni Keski-Heikkilä. Kiitos. Mun nimi on Tuomas Peltomäki. Ääni ja kuva ja kaiken muun mahtava meille tekee tällä viikolla Janne Elkki. Kiitos Janne. Lähettäkää meille palautetta @uutisraporttia. Kuullaan taas ensi viikolla.